Me puhuimme Markku Siivolan kanssa tänään puhelimessa puoli tuntia ja Markku puhui mut ihan pyörryksiin ja musta tuntuu, että mä annan osittain tämän etukäteen tekemäni kysymysten mennä vähän Kankkulan kaivoon ja voidaan improvisoida, mutta aloitan kuitenkin niin, että kerron, että Markku Siivola on psykiatri, työskentelee Jorvissa ja on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Unien opissa, Unet itseymmärryksen palveluksessa. Mitä sitten piti puhua? Onko sulla ehdotuksia? No en mä tiedä, mä vaan katselin tätä porukkaa, niin tässä on just semmoinen pienryhmä koolla. Sehän on semmoinen 5-9 henki on sopiva tämmöiseen uniryhmään, joka on kaikkein parhain unien aukaisia. Että kaksin kesken tai yksin ei sitä saa niin helposti, mutta että jos me oltaisiin vähän toisessa tilanteessa, just tämä porukka, niin silloin tämä olisi paljon vahvempi unien aukaisija todellakin kuin mikään yksi asiantuntija. Eli ryhmävoima on niin iso. Se nyt lähinnä tulee mieleen tässä, kun katsoo teitä. Palataan näihin käytännön juttuihin, mitä Markku Siivola antaa tässä kirjassa hyvin yksityiskohtaiset käytännönläheiset ohjeet, että miten voi itse kukin vaikka perustaa uniryhmän ja tutkia uniansa ja vaikka ystäviensä unia. Ja sen lisäksi tässä on aika paljon tämmöistä eksistentiaalista ulottuvuutta ja käydään pikkusen läpi unien tulkinnan historiaa. Hän itse ei halua, että tulkitaan, vaan ymmärretään, mutta unien tulkinnan historia psykoanalyytikkojen valossa ja vähän sitten niin kuin, mitä unista muutenkin sanotaan. Kun tämä nyt unista kertoo, niin kerro, miksi sinä psykiatrina, tai me kaikki varmaan tiedetään, että psykiatrit voi käyttää unia apuna hoitotyössä, mutta miksi sinä nimenomaan olet näin kiihkeän kiinnostunut unista? Unet on syvintä ja rehellisintä ja ihastuttavinta aineistoa meistä ihmisistä, jota me voidaan saada ihan järjestelmällisen käsittelyn piiriin. Eli voidaan kokoontua uniryhmissä viikoittain, koska syvempää aineistoa me ei enää saada käsittelyyn. Ja mä oon aina kiinnostunut nimenomaan ihmisen kaikkein syvimmistä ominaisuuksista. Oletko sä jo lapsena ajatellut, että ne on syvintä ja hienointa aineistoa ihmisessä? Se oli tuntemuksena, mutta mä en pystynyt. Mä aina halusin nuorena, mä kiinnitin huomiota siihen, että suomen kielen tunneilla mä halusin kirjoittaa uskonnollisista aineista. Mulla oli halu siihen, mutta ei minkäänlaisia edellytyksiä. Liittyykö uskonto ja unet jotenkin yhteen? Ne viittaavat samaan tekijään, samaan sisäiseen määritelmien tuolla puolen olevaan yhteiseen tekijään, eli punaiseen lankaan. Mä vaan silloin jouduin sitten nuorena, mä tieteestä innostuin, mutta vasta sitten, kun mä olin 20 ja vähän päälle, vasta sitten mä sain yhteyden siihen sieluni osaan, jolloin mä sain vihdoinkin sanoiksi myös näitä asioita. Siihen asti se oli ollut vain tunteena. Niin millä keinoin tämmöisessä ikään kuin tavallaan vertaisryhmässä, josta puhuit, että ystävät keskenään tai vaikka työpaikalla, työtoverit keskenään voisi muodostaa uniryhmiä, niin millä keinoin siellä esimerkiksi tätä turvallisuutta luotaisiin? Eli siis muodollinen oppi ja asiantuntijuushan ei sinänsä auta vielä yhtään mitään itsessään. Ja jos asiantuntija on vähän tämmöinen besserwisser, niin silloin tämmöinen asiantuntija voi sitä hidastaa sitä uniryhmäprosessia. Asiantuntijuus sinänsä ei haittaa, mutta kun usein me ihmiset käytetään omaa asiantuntijuuttamme korostaaksemme omaa itseämme, ja silloin, jos on tämän kaltainen asiantuntija, joka sanoo, että mulla on diplomi seinällä, että kipeätä parannettaa, kyllä minä tiedän paremmin sinun unesta kuin sinä, se on uniryhmissä haitallista. Itse uni ei ole. Ja silloin, jos siellä on pelkkiä maallikoita, niin silloin siellä ei ole mitään pelottavaa auktoriteettihahmoa, joka tulee ja sanoo toisen unesta jotakin, että kuule sinä et tiedä mitään, minä olen sen tässä koulut käynyt. Sillä tavoin voi sen kaltainen auktoriteetti olla haitaksi. Ja just kun ollaan maallikoita, niin silloin ei kenellekään siellä ole sellaista arvovaltaa suoraan, jonka avulla hän voisi jyrätä unennäkijän mielipiteet ylitse.
Mutta jos mennään nyt pikkusen niihin, että miten ulmanilainen uniryhmä toimii. Sähän korostat, että siinä ei ole edes eduksi, että siinä olisi joku asiantuntija vetäjänä. Että siinä on tavallaan, että asiantuntija tuo helposti sen teorian mukanansa. Niin tässä on niin tietty struktuuri kuitenkin tässä ulmanilaisessa uniryhmässä. Miksi siinä on muuten struktuuri sitten? Miksi ei ihan vapaasti ihmiset juttele? Se ei onnistu vapaasti. Siinä täytyy olla niin monia suojaavia ja unen ymmärtämistä edistäviä tekijöitä. Mä voin verrata sitä uniryhmäprosessia niin kuin suojakehikoksi, joka niin kasvavan taimen ympärille asetetaan, jotta sitä ei myrskyt vahingoita. Eli tämä uniryhmäprosessi ei tulkitse itse sitä unta, vaan se vain suojaa ja muodostaa sen kaltaisen suojatun ympäristön, jossa unen on mahdollista kasvaa. Ja sä korostit, että tämmöisessä uniryhmässä niin keskeisiä asioita on niin turvallisuuden tunne, kokemus sille, jonka unia käsitellään, ja sitten tämmöinen, miten voidaan auttaa siinä oivaltamisessa. Niin, koska siis ilman turvallisuuden tunnettahan unennäkijä ei uskalla puhua vapaasti, ja kun hän ei uskalla puhua vapaasti, me emme saa selvää siitä, mikä hänen unensa on ja mitä kaikkea tuntemuksia se hänelle tuo. Ja niinpä ainoastaan, jos me pystymme luomaan sen turvallisuuden siihen ryhmään, silloin vasta unennäkijä uskaltaa puhua pidättelemättä ja suodattelematta sitä. Ja silloin me saamme enemmän tietoa siitä unesta. Se tavallinen virhe, jossa turvallisuus vähenee, on, että käskytetään työryhmä ja sanotaan, että kuule, kun tämä nyt kuuluu meidän työhön, niin kyllä te kaikki nyt varmaan tuutte sinne uniryhmään. Tämä on ensimmäinen virhe, joka tehdään kokoontumisessa, koska melkeinpä jokaisessa työryhmässä on aina joku, joka vihaa toista. Ja sitten se luo sen jännittyneen tilanteen. Eli ensinnäkin jo ihmisten valinta niin, ettei sinne tule keskenään vihamiehiä, jo ensimmäinen turvallisuusmenetelmä. Toinen on tietysti salassapitovelvollisuus, että kaikki tietävät sen, että niistä ei puhuta edes. Niin herra tai rouva X näki tämmöisen unen, koska siitä unesta voi joku tunnistaa. Ja ne on jo näitä ensimmäisiä turvallisuusmenetelmiä. Toiset kirjoittaa sen unen muistiin, kun asianomainen kertoo, ja sitten oliko, että unen näkijä kertoo sitten pistää muistiin, kun toiset kertoo? Se muistiin laittaminen on vain pelkästään sen takia, että niin helposti unohtaa monia asioita siitä. Jos on erittäin hyvä muistaja, silloin ei ole minkäänlaista tarvetta laittaa mitään kirjoittaa muistiin, mutta tässä tulee 2,5 tunnin aikanakin niin tulee niin paljon asioita mieleen, jotka unohtuu melkein saman tien, jos ei niitä pyydystä paperille. Siis tämähän on 8-vaiheinen prosessi ja silloin, että jos saadaan varattua aikaa niin paljon kuin mahdollista, niin se vie noin 2,5 tuntia suunnilleen yhden unen käsittelyyn. Vaikka se uni olisi kuinka lyhyt, niin siihen yleensä menee 2,5 tuntia suunnilleen. Jos on tämmöisessä uniryhmässä ollut, niin sehän kestää aikansa ja sitten se ehkä päättyy. Onko sen jälkeen helpompi itse tehdä näitä oivalluksia yksinään omista unistaan sun mielestä? Ei kovinkaan paljon. Siis kyllä nyt voi jonkun verran parantaa, kun näkee. Silloin kun näkee, että siellä, kuinka ne on voimakkaita, niin se antaa uskoa enemmän, jolloin jaksaa yrittää vähän enemmän. Mutta silti se on yksin aina vaikeampaa kuin ryhmässä. Nyt mä luulen, että on aika lopettaa kiinnostava keskustelu. Kiitos yleisölle, kiitos Markku Siivolalle. Ja teillä on mahdollisuus, jos haluatte, niin ostaa tämä Unien tulkintakirja ja saada signeeraus kirjailijalta tätä paikan päällä.